Ja sitten aamupäivää täältä Kurikan torilta. Tässä ollaan kutakuinkin vakipaikalla ja ruokana on kana kashevilla ja possua bambulla. Ja pikkuusen tällaista saadetta meinaa ripeksiä. Eli ei täällä ole kuin Reiskan vihannesmyynti ja sitten toi punainen pullapuoti tuossa punaisessa hiasessa. Siinä on tämän päivän torimyyjät. Kurikan markkinat pitäisi olla kuukauden päästä ja me on maksu maksettu, mutta katsotaan kuinka niitten käy. Ja kaikkihan muistaa varmasti, että me ollaan tässä Kurikan kirkon niin kuin toisella puolella tietä. All right, mutta ei tässä nyt tämän kummempia löpinöitä. Mennään vaunuhun ja odotetaan nälkääsiä. Hyvää päivänjatkoa joka puolelle.